Kokeillaanpas uusiksi. Keskiviikko. Illan hämy, että alkaa olemaan niin kuin, mitähän tuo. Kello on jotain. Jotain ennen 9 varmaan, niin alkaa olemaan päivä pulkassa, että toivotellaan heti alkuun hyvät kiirastorstait huomiseksi kaikille, että ketkä viittii katella tän tähänkin asti, niin hyviä kiirastorstaita nyt jo niin kuin ennakkoon, että jos tämä nyt kerkiää tänään lataantumaan. Ja tosiaan aikaisemmalla pätkällä niin kerääjä saatiin pysymään ja sillä saatiin tavaraa kyytiin, mutta tosiaan tämän taisin sanoa aikaisemmalla jo, että ei ollut mikään niin hyvä käsitellä tällainen yläkahva määrätystouhussa kuin takakahvallinen, että missä olisi, mutta kyllä sillä oma hommansa pystyi kuitenkin tekemään, että ja kuten taisin huomauttaa aikaisemmallakin pätkällä, joka oli äänetönnä, niin että tämän tupakin pieni avittuullessani niin kauan tässä aina jonkun aikaa mukana, kun se kielletään, että ei saa enää polttaa minkäännäköistä paperossia niin näiden videoiden edessä, että kun tiedän, että tämä ärsyttää monia, kun pitää olla tupakka huulessa tai jossain muussa ja siitä vittuillaan, ja mutta kun sitten taas itse en käytä alkoholia ollenkaan, että tulee kohta 30 vuotta, 29 on jo, niin se, että kun siellä ollaan joku saatanan siideripurkki kädessä tai joku viinapullo, se ei meinaa, kuka se on. Ja onko sillä miljoona kattojaa vai vielä vähemmän tai vielä enemmän. Se ei meinaa yhtään mitään, että se vituttaa niin paljon, että te ette uskokaan, että se on sellainen kuitenkin se aine, että mikä on ollut itselleen ainakin huomattavasti pahempaa ja tehnyt pahempia asioita kuin tupakka ikinä. On tehnyt vaikka tupakkaakaan yhtään puolustamatta, että jos siihen viinaa jää samanlaisesti koukkuun kuin tähän tupakkaan on jäänyt koukkuun, eli osat vaihtuu, niin silloin ollaankin kusessa ja se voi käydä kelle tahansa määrätyistä elämäntilanteista ja muista johtuen, mutta se nyt ei taas liity tähän mitenkään. Mutta tosiaan toi ei ollut oikein hyvä idea välttämättä tuon yläkahvaa laittaa vuolulaippaa, että se ei siinä oikein silleen toimittanut niin kuin olisi pitänyt. Ja sitten mennäänkin kuvalla toisinpäin ja napataan tää käpälää ja katsellaan keskiviikon ilta-auringon kajua tuolta pikkasen vielä ja että mikä mulla olikaan. Niin, painepesurin joutu lähteä etsimään, mutta se on viety saunalle nyt piiloon jo, koska se lupas pakkasta yöksi, niin se on viety sinne piiloon ja tän karsinan kohtalo on vielä hyvin epäselvä, että mikä tulee olemaan, että sinne pitäisi periaatteessa saada polttopuuta ja sitten tää olisi taas toisaalta, jos noita eliöitä meinaa jollain tavalla vuoleskella, niin olisi hyvä
hyvä paikka sille, että voisi tehdä sateellakin ja olisi läpituuletus, voisi tehdä talvella ihan milloin tahansa niitä ja siitäkin pitäisi tulla, vaikka täällä on jotain muutakin rojua vielä. No villat on ollut määrätystä syystä siinä aina, mutta tuostakin pitää vielä rakentaa joku tekele, mutta joo. Tällainen, jos joku tunnistaa pesurin kiinnityksen, että onkohan nilfiskin tai jonkun, onkohan, oi helvetti, eikös siinä nilfiski tai lukeen. Tarkennut nyt, kyllähän siinä vaan lukee. No sehän se on, että jos sellaisen suuttimen voisi saada jostain tai jollain olisi, niin tämä on kyllä joku klenni, tämä painepesuri, mutta se on ihan pelaava, olisi muuten, mutta kun toi suutihan, jos siinä on joku toinen 114 paarin ilmeisesti, joka on samanlaisella suuttimella, että ainakin pienempi malli. Jos jotain kiinnostaa, niin joutaa pientä korvausta vastaa siitä, jos omistaa tuollaisen suuttimen. Niin. Ja sitten täällä käytiin jo eiliselläkin videolla pätkällä, mitä tein. Ja tää näkee nyt, miten alkaa ruoho vihertää tuolta, kun saisi vähän toisenlaista keliä, että pääsisi ottaa sadetuksi. Ai niin saatana, se unohtui ja kello on jo liikaa. Että munhan piti viedä eilisellä pätkällä, että vien pumpun, että saan sadetuksen päälle. Voi helvetti, se nyt unohtuu. Siinä on määrätylle henkilölle kiitokset muutamasta uudesta. Apu pitkästä, että sai vähän. Ja koivu on päättänyt puottaa yhden kappaleen oksiin, niin käydään heittämässä hänet mettään. Ja joo, määrätylle henkilölle sitten kiitokset. Tuli kahdet kappaleet, tuollaisia uusia valoja. Saapi laittaa Audimobiilin nokalle toiset. Että tuosta vaan hyvää hyvyyttä anta, kun tarvitko. No tosin annoin sitten vaihtotavarana hälle kyllä, niin raktorihydraulipumpun tuliterän uuden, niin sanoi, että on vähän huonot paineet omassa, että niin mä ajattelin, että tehdään nyt sitten jonkunlainen reilu vaihtokauppa ja mun nyt pyörähetään nopeasti. Koko lantaa ja otetaan suolta kuvaa ja toivotellaan keskiviikko illan myötä ja auringon, niin hyvät kiirastorstait kaikille huomiseksi ja rauhalliset sellaiset. Se on morjes.